Tällä videolla harjoittelemme piirtämään erilaisia kuvaajia. Ensimmäisessä esimerkissä piirrämme pylväskuvion taulukon tiedoista. Taulukko kertoo, kuinka moni ryhmän opiskelijoista asuu Helsingissä, Espoossa ja Vantaalla. Tarvitset ruutupaperia. Ensin kirjoitamme pystyakselille opiskelijoiden lukumäärät. Näin ei saa tehdä. Et voi poimia taulukosta lukuja, kirjoittaa kuvaajaa vain ne luvut, vaan sinun täytyy kirjoittaa kaikki luvut nollasta alkaen. Luvut täytyy laittaa tasavälein. Nyt laitoin nollasta alkaen 1, 2, 3 ja niin edespäin 12 saakka. Jos et halua kirjoittaa jokaista lukua, voit laittaa esimerkiksi 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Muista siis tasavälit. Sitten kirjoita asteikon nimi. Nyt nämä luvut kertovat opiskelijoiden määrän. Tee seuraavaksi vaaka-asteikko. Vaaka-asteikolle kirjoitetaan asuinpaikat, eli Espoo, Helsinki ja Vantaa. Sinne laitetaan näkyviin asteikon nimi. Nyt asteikon nimi on asuinpaikka. Espoossa asuu 5 opiskelijaa, joten Espoon kohdalle piirretään pylväs, jonka korkeus on 5. Helsingissä asuu 12 opiskelijaa, joten Helsingin kohdalle piirretään pylväs, jonka korkeus on 12. Helsingin pylväs ei saa osua Espoon pylvääseen, siinä täytyy olla väli. Viimeisenä piirretään Vantaan pylväs, sen korkeus on 3, koska Vantaalla asuu 3 opiskelijaa. Nyt pylväskuvio on valmis. Esimerkki 2. Tee viivakuvio. Taulukossa on erään koulun opiskelijoiden lukumäärät eri vuosina. Ota taas ruutupaperia. Tee ensin pystyasteikko. Pystyasteikolle laitetaan opiskelijoiden lukumäärät. Ja muista, että luvut tulevat tasavälein. Nyt laitoin luvut 20 välein, eli 20, 40, 60, 80 ja niin edespäin. Aina 240 asti, koska taulukon mukaan vuonna 2018 on ollut eniten opiskelijoita. Silloin oli 236 opiskelijaa. Lisää taas asteikolle otsikko. Otsikko kertoo, että mitä ne numerot ovat. Nämä numerot ovat opiskelijoiden määrä. Tee seuraavaksi vaaka-asteikko. Vaaka-asteikolle kirjoitetaan vuodet. Eli vasempaan reunaan tulee ensimmäinen vuosi. Se on 2014. Ja siitä järjestyksessä niin, että oikealla on viimeinen vuosi, 2019. Muista taas tasavälit. Lisää asteikolle otsikko, eli nyt otsikko on vuosi. Seuraavaksi sijoitamme arvot taulukkoon. Sinun on helpompi tehdä kuvio, kun opiskelijoiden määrät ja vuodet ovat viivojen kohdalla, ei keskellä ruutua. Nyt me laitamme seuraavaksi pisteen jokaisen vuoden kohdalle. Vuonna 2014 opiskelijoita oli 185, sitten oli 201, 174, 236 ja 212. Lopuksi yhdistämme pisteet. Ja nyt viivakuvio on valmis. Me aloitimme pystyasteikon nollasta. Joskus näkee kuvioita, jossa pystyasteikko ei ala nollasta. Ne antavat silloin väärää tietoa ihmisille. Kun katsot tällaista kuviota, niin muutokset näyttävät suuremmilta. Älä tee näin, vaan muista aloittaa asteikko nollasta. Nyt kun me katsomme oikein tehtyä kuviota, niin me huomaamme, että
ei niissä opiskelijamäärissä niin suuria eroja ollut. Esimerkki 3. Tee sektorikuvio taulukon tiedoista. Taulukossa kerrotaan, että 2 opiskelijaa tulee kouluun kävellen, 8 metrolla, 6 bussilla ja 4 omalla autolla. Sektorikuviota varten meidän täytyy laskea suhteelliset frekvenssit eli prosenttiosuudet. Tehdään taulukkoon 1 sarake lisää. Siihen me laskemme prosenttiosuudet. Opiskelijoita on yhteensä 20, joten kävellen tulevien opiskelijoiden osuus on 2 jaettuna 20, se on 0,10 eli 10%. Metrolla tulee 8 opiskelijaa eli sen osuus on 40%, bussilla 30% ja omalla autolla 20%. Piirrä seuraavaksi harpilla ympyrä. Ympyrässä on 360 astetta. Kuinka paljon on 10% 360 asteesta? Se on 36 astetta. Kävelijöitä oli 10%, eli kävelijöiden sektorin keskuskulma on silloin 36 astetta. Metron osuus oli 40%. Jos 10% oli 36 astetta, niin 40% on silloin 4 kertaa 36, eli 144%. Bussin osuus oli 30%, eli 3 kertaa 36. 6 astetta. Ja sitten oman auton osuus viimeisenä oli 20%, eli 2 kertaa 36 astetta on 72 astetta. Lopuksi kirjoitetaan vielä sektoreiden nimet. Oranssi oli kävellen, sininen metrolla tulevat, keltainen bussilla tulevat ja harmaa oli autolla, omalla autolla tulevat.